Heippa! Mä oon Anni Arolama Keski-Suomen Lumakeskukselta ja täällä on mukana Pentti Impio Keski-Pohjanmaan Lumakeskukselta. Tervetuloa tosiaan kuulemaan tämmöinen lyhyt esittely opetushallituksen ulosluokasta kokonaisuudesta, joka auttaa opettajia käytännössä katsoen toteuttamaan omaa opetustaan ulkona luonnossa. Pentti, miksi tämmöinen kokonaisuus on tehty? No me Lumakeskus Suomessa otettiin tämmöinen haaste vastaan lähteä rakentamaan yleensäkin sellaisia verkkokurssikokonaisuuksia, joissa käsitellään eheyttävää opetusta. Ja meille valikoitui tällainen luonto-oppimisympäristönä osuus, josta lähdettiin tekemään verkkokurssia ensin aluksi ja lähdettiin miettimään, että mitä kaikkea asioita siihen voitaisiin liittää, jotka sitten auttaisi opettajia miettimään opetussuunnitelman pohjalta, että kuinka he voisivat liittää näitä asioita siihen omaan käytännön opetukseen. Ja sen pohjalta sitten lähti rakentumaan verkkokurssi, joka käynnistyi tuossa viime vuoden alkupuoliskolla, tuotiin julki. Ja joka on edelleen tässä käytettävissä ja jatkuu tämän vuoden loppuun asti, sitä pystyy suorittamaan. Mitä tämä kurssikokonaisuus sisältää? No, tämä on aika laaja kokonaisuus. Siinä on useampia osioita. Siinä on kaiken kaikkiaan neljä osaa. Ja yksi ensimmäinen osuus käsitteli ja käsittelee tällaisia työtapoja lähiluonnossa. Siinä on hyvin tämmöisiä perinteisiä ulkonaoppimisen työtapoja ja menetelmiä. Ja siellä on käsitelty erityisesti on tuotu Lumakeskus Suomi-verkostossa olevia tämmöisiä ulkonaoppimisen juttuja, mutta myös paljon muitakin. Itse asiassa paljon sellaisia asioita, mitä täällä Ulos Uut Out-tapahtumassa on sitten vielä laajemmin esillä. Eli se on semmoinen yksi keskeinen kokonaisuus, joka antaa sitten ideoita. Erityisesti sellaiselle opettajalle, joka vielä miettii, että kuinka hän lähtisi toteuttamaan sitä opetusta ulkona ja minkälaiset liittymäkohdat, erityisesti opetussuunnitelmakin näkökulmasta siihen sitten olisi. Tämä on varmaan tämä ensimmäinen osuus erityisesti alakoulun varhaiskasvatuksen opettajalle. Mutta sitten meillä on myös siellä sellainen iso idea. Me lähdettiin keräämään tämmöisiä kansalaistiede, kansalaishavainnointiin liittyviä asioita. Sellaisia asioita, että miten opetukseen voitaisiin tuoda tällaista kansalaishavainnointia. Nehän tarjoaa semmoisen mahdollisuuden, että oppilaitokset, luokat oikeastaan ihan alakoulusta toiselle asteelle lähtien voisivat lähteä johonkin tällaiseen kansalaishavainnointiprojektiin, ja mikä olisi se heidän rooli siinä sitten sen projektin toteuttamisessa. Otettakoon nyt esimerkiksi vaikka Jyväskylän yliopiston tänä keväänä lanseerattu muuttolintujen kevätsovellus, joka soveltuu oikein oivasti tällaiseen koulukäyttöön, jossa lapset lähtee äänittämään 5 minuutin, muutaman minuutin ääninäytteitä lintujen laulusta ja lahjoittavat sen tutkijoille. No, esimerkiksi tämmöistä kansalaishavaintoprojektista, jonka on moni opettaja löytänyt tänä keväänä. Mutta siellä on runsaasti myös muita sellaisia esimerkkejä nimenomaan kansalaishavaintoja. Sitten siellä on kolmantena, lähdettiin pohdiskelemaan, kun Suomessa on todella paljon kansallispuistoja. Meillä on hieno kansallispuistoverkosto, yli 40 kansallispuistoa ja monet koulut sisältyy siellä, että mitenkä koulut voisi tehdä yhteistyötä kansallispuistojen kanssa. Mitä kansallispuistojen luontokeskukset jo tarjoaa? Eli se erityisesti sellaiselle opettajalle, joka ei vielä tiedä, niin sieltä on tämmöinen yksi koonti, mitä kautta niin kuin pääsee käsiksi siihen tarjontaan, että mitä tämä kansallispuistojen tarjonta on. Ja sitten neljäntenä kokonaisuutena lähdettiin kokoamaan sinne tällaista yliopistojen tutkimusasemien ja kenttäasemien kanssa tehtävää yhteistyötä, hakemaan esimerkkejä siitä, että mitenkä perusopetuksen toisen asteen koulut voi tehdä yhteistyötä näiden yliopistollisten kenttäasemien kanssa. Yliopiston kenttäasemathan on tutkimusyksiköitä hyvin pitkälle ja siellä tietysti monella erityisesti biologian ja maantieteen opettajalla on kokemusta kenttäasemilla kenttäkursseille osallistumisesta, mutta mitä siellä koulut voisi tehdä, kuinka sinne voidaan tehdä jo vierailuja. Se on sellainen varmaan sellainen tästä etenkin päin semmoisen vähän uusia asioita voisi tuoda tuohon tutkimusasemien toimintaan ja se avaa niitä mahdollisuuksia. Ja sitä on tuotu tuossa verkkokurssilla ensinnäkin esille, että nämä neljä semmoista erityistä kokonaisuutta, mitä meillä siellä on. Kuulostaa hyvältä. Minkälaisessa muodossa nämä materiaalit siellä
verkkosivuilla sitten on? No, siinä mielessä, että siellä on kerätty tietenkin lyhyitä esittelyitä niistä kokonaisuuksista ja minkälaista se on, mutta mä haluaisin erityisesti esille nostaa, että siellä on näihin osioihin tuotettu sellaisia videopuheenvuoroja ja osin myös videoluentoja. Pääasiassa videopuheenvuoroja, jotka on vähän tämmöisiä podcastimaisia, joissa on haastateltu esimerkiksi jonkun oppilaitoksen tekemää yhteistyötä esimerkiksi jonkun yliopiston tutkimusaseman kanssa, taikka sitten, että mitä se ulkona opettaminen yleensä niin kuin on, taikka sitten jostain kansalaishavainnointiprojektin vetämisestä ja miten se voisi liittyä kouluun. Tämmöisiä podcastimaisia juttuja, joita voi kuunnella siellä. Kuunnella ihan erikseen ja erillään ja sillä tavalla laittaa itselleen kuulumaan ja saada ehkä vähän idea, että no voisinko mäkin lähteä tekemään. Siellä on myös pari-kolme luentoa, siellä on semmoinen aika pitkä esittely siitä, itse asiassa käydään kaikki Suomen kansallispuistot lävitse, että missä, erityisesti minkälaiset piirteet niissä kansallispuistossa voisi tukea vaikka opetuksen yhdistämistä ja mihin asioihin kannattaisi kiinnittää huomiota. Ja sitten on tällainen, kaiken takana on vesi, eli tämmöinen hyvin, hyvin eheyttävä näkökulma siihen, että miten vesi voisi liittyä opetukseen, mihin kaikkeen sitä voisi liittää. Jouni Pursiaisen kaksi luentaa suunnattu alakoululle ja yläkoululle. Jo ihan niiden kuuntelemisen vuoksi suosittelen kyllä näihin videomateriaaleihin tutustumista. Ne on varmaan sitä uusinta antia. Paljonhan sieltä puuttuu ja paljon sinne voisi lisätä, mutta ainakin näillä pääsee sellainen alkuun, joka ei ole vielä tehnyt näitä asioita ja on aihepiiri vielä tuntematon. Joo, eli hyvin monipuolinen kurssikokonaisuus siellä olemassa. Miten tämä käytännön kurssisuoritus sitten toteutetaan? No me on ajateltu niin, että me halutaan pitää mahdollisimman matalana se kynnys, että me toivottaisiin sellaisikin ihmisiä, jotka jo vähän tietää tästä aihepiiristä, että tulkaa katsomaan tuonne kurssille. Sinne löytää Lumakeskus Suomen verkkosivujen kautta, sieltä löytyy tämmöinen Luman Lumoa kokonaiskuvaus näistä meidän tästä täydennyskoulutuskokonaisuudesta. Sieltä löytyy linkki siihen, että kuinka nimenomaan tähän luonto-oppimisympäristönä osuuteen pääsee. Siellä on pieni alkukysely, jonka jälkeen kaikki se materiaali ja nämä videopuheenvuorot avautuu katseltavaksi. Ja niitä voi katsoa ihan sitoumuksetta ja me todellakin tervetulleeksi toivotetaan kaikki katsomaan jo ihan niitä. Sitten kun huomaa, että tässähän voisikin olla joku aihepiiri, joka mua kiinnostaisi, ja mä voisin vaikka lähteä tähän perehtymään vähän tarkemmin, esimerkiksi joku kansalaistiedehanke, niin sitten voisi lähteä miettimään ihan itse sitten ihan semmoisen pienen suunnitelman laatimista siitä, että kuinka mä nyt sitten voisin liittää sitä opetukseen. Ja tämän verkkokurssin suorituksen, jos haluaa, niin ihan tämmöisellä suunnitelman laatimisella, A4 suunnitelma, löytää opetussuunnitelma yhteyden esimerkiksi omasta opetuksestaan, lukion opettaja esimerkiksi johonkin opintojaksoon liittyvä osuus, että mä voisin liittää vaikka jonkun kansalaistiedeopiskelijat osallistumaan kansalaistiedehankkeeksi, niin kuvaisi sen. Ja tässä vaiheessa me ei ole edellytetty mitään toteutustakaan, vaan hyviä ideoita siitä, että tämä voisi napsahtaa siihen. Eli sillä tulee tämä verkkokurssi kaiken kaikkiaan. Ja tämän laajuus voi olla ihan siitä tutustumisesta 0 opintopistettä aina siihen 2 opintopisteen suunnitelman ja kokonaisuuden tekemiseen. Eli hyvin paljon vapausasteita tässä verkkokurssissa. Toivotaan ennen kaikkea, että kynnys olisi matala tulla katsomaan näitä sisältöjä. Joo. Verkkokursseja pystyy siis itsenäisesti työstämään siellä verkossa, mutta mitäs jos mä kaipaisin sellaista käytännön koulutusta asiasta? No tietysti jo varmaan kaikille on itsestään selvää, että jos puhutaan luonnosta oppimisympäristönä, niin näitähän pitäisi tehdä käytännössä ja kokea käytännössä, osallistua ja käydä sitä asiaa lävitse, että jos meillä tutustutaan esimerkiksi johonkin vaikka tällaiseen kansalaistiedehankkeeseen tai joku luonto-oppimisympäristönä työtapaan, jonkun välineen käyttöön, niin siihen on hyvä, että siihen järjestetään jotakin. Ja me on lähdetty sille idealle, että me on lähdettiin ideoimaan, että on tällaisia iltapäivän mittaisia
lähikoulutustapahtumia, eli järjestetään vähintään 5 opettajalle, toivotaan, että nyt ainakin 5 opettajaa, tai olisi 5 opettajaa mukana, niin se on kiva jo järjestää näillä meidän paikkakunnilla. Ja sitten tämän opettajajoukon kanssa niin kuin siinä iltapäivän aikana käydään läpi siihen aihepiiriin liittyviä asioita, harjoitellaan niitä käytännössä. Esimerkiksi kun meillä keväällä oli tämmöinen lumitutkimuksia opetuksessa, työpaja, lähikoulutuspaja, niin siinä ennakolta perehdyttiin siihen kansalaistiedehankkeeseen, mihinkä liittyy tällaisen lumitiedon kerääminen, Arktisen keskuksen tällainen charter-hanke, jossa tehtiin tämmöisiä lumikuoppia, mitattiin lumen syvyyttä ja mitattiin sen kerroksia. Me perehdyttiin, käytiin se ihan kädestä pitää lävitse, että kuinka se homma tehdään ja harjoiteltiin siinä iltapäivän kuluessa. Ja sitten ideana olikin sitten sen lähikoulutuspäivän jälkeen ideana on, että opettajat sitten soveltaa. Mutta meillä on ollut tässä tällaisia lähikoulutuspäiviä jo tänä keväänä esimerkiksi lumiasioista. Sitten on järjestetty tällaisista digitaalista lajintuntemuksesta, iNaturalist-sovelluksen käyttöönotosta opettajan työn apuvälineenä. Sitten on suunniteltu tällainen luonnontutkimusviikkoa koulun ison 10 opettajan kanssa, että mitä kaikkea luonnon tutkimusta voisi tehdä ja vesitutkimusjuttuja on menty. Sitten meillä on ollut myös sitten tällaisia lähikoulutuspäiviä, niin kuin esimerkiksi oli keväällä oli Jyväskylässä Konneveden tutkimusasemalle pääsi opettajat tutustumaan niihin mahdollisuuksiin, mitä Konneveden tutkimusasema tarjoaa. Seilissä tuolla Lounais-Suomessa on ollut ihan vastaava koulutus ja Hyytiälän metsäasemalla on ollut myös tällainen mahdollisuus käydä miettimässä. Ja siellä on sitten samalla mietitty niitä yhteistyömahdollisuuksia ja ideoita. Eli hyvin monipuolisesti ja tietysti me haetaan ensi syksyksi uusia ideoita. Ja nyt ulos uut auttapahtumassa kesäkuussa on mahdollisuus sitten niin kuin tulla ideoimaan meidän kanssa minun ja Annin kanssa ja Reetta Merillä tulee myös Helsingin yliopistolta mukaan, niin ideoidaan tällaisia näitä yliopistojen tutkimusasemayhteistyötä. Siellä on tämmöinen pyöreän pöydän tapaaminen. Me toivotaan, että ketä vähänkin kiinnostaa se aihepiiri, niin voisi tulla silloin kesäkuussa juttelemaan heti ensimmäisenä päivänä. Taisi olla 13.6. 13.6. Niin siellä vähän pyöreässä pöydässä näitä ideointijuttuja. Vähän kerrotaankin, että minkälaisia juttuja on. Siihen voi jo valmistautua katsomalla näitä meidän videoita. Sitten meillä taitaa olla myös ulos uut auttapahtumassa tämmöinen digitaalisen lajintunnistuksen työpaja, joka on esimerkki tämmöistä lähikoulutuspäivästä. Ja se on 14.6. eli siihenkin voi ilmoittautua. Meillä on siellä 3 vetäjää ja voidaan vetää se 2-kielisenäkin, niin sielläkin pääsee tähän iNaturalist-sovellukseen, joka on loistava sovellus niin kuin kasvien eliöiden lajintunnistukseen ja tällaisten kasvioiden tekemiseen, eli siinä on aika moniakin puolia. Eli tällaisia on tulossa ja syksyllä on sitten uusia juttuja, mitä me tässä vielä haetaan ensi syksyn ajaksi kaiken kaikkiaan. Onko muita koulutuksia vielä tulossa? Onko tiedossa vielä syksyllä? On ja se on nyt sellainen on varmaa, että kun syksyksi kääntyy, elokuuksi kääntyy, kunhan lomat pidetään, niin meillä on Jyväskylän yliopistolla järjestetään tällainen ennen kaikkea aineenopettajien täydennyskoulutus tapahtua Lumaklubi tapahtuma. Ja siellä on iNaturalist työpaja, jossa on tämmöinen työpaja, jossa perehdytetään sovelluksen käyttöön. Se on tässä tulossa ja ainakin on sitten myös Liminganlahden luontokeskuksen toimintaan tuolla Oulussa pääsee tutustumaan elosyyskuussa. Siellä järjestetään opettajalle tämmöinen vierailupäivä, jossa sitten katsotaan niitä mahdollisuuksia, että mitä se Liminganlahden luontokeskus. Sehän ei ole varsinainen kansallispuisto, mutta siellä on hieno luontokeskus Liminganlahden rannalla ja siellä haetaan niitä yhteistyömahdollisuuksia, että mitenkä ehkä koulu- ja oppilaitostoimintaa sinne voisi yhdistää. Ja varmaan lumiasioista tullaan jatkamaan syksyllä. Niistä tullaan järjestämään ja varmaan tämmöinen luonnon tutkimusviikon rakentaminen, se on tässä nyt rakentumassa, että ideoidaan tällainen viikko opettajien kanssa, johon liittyy ehkä mahdollisesti liittyy välineiden lainausta ja niiden välineiden käytön opettelua ja se
tuodaan ainakin tässä elosyyskuussa tarjolle. Katsotaan, kuinka monen paikkakunta ja kuinka monta opettajaa se kiinnostaa sitä. Mihin tieto näistä koulutuksista tulee? Eli mistä opettajat löytää sen tiedon, milloin näitä järjestetään ja missä? No meitä on tässä Lumakeskus Suomen verkostohan on 11 yliopiston verkosto ja 13 lumakeskusta, niin meidän lumakeskuksista erityisesti Lounais-Suomi, Keski-Suomen lumakeskus ja Keski-Pohjanmaa, Oulun ja lumakeskus Lappi on järjestämässä näitä koulutuksia. Eli meidän verkkosivulta ja meidän sosiaalisen median kanavista, Instagram, Facebook, tullaan kyllä markkinoimaan ja on markkinoitu nyt tietenkin tähänkin saakka niitä, niin löytyy se aktiivinen tieto myös Lumakeskus Suomen omalta verkkosivulta, missä on tämä kokonaisuus esitelty, niin sieltä löytää kanssa nämä koulutukset sitten niin yhteenvedon ja siellä on ilmoittautumiset. Ja ihan suorat yhteydenotot, että niin kuin jos tämän katsot, niin me olemme tässä hyviä avainhenkilöitä, että jos ei mistään muualta löydä, niin ainakin allekirjoittaneeseen voi ottaa yhteyden, että missä olisi, mitä olisi tulossa tarjolle. Ja autetaan kyllä eteenpäin sitten tämän kokonaisuuden tekemisessä ja lähikoulutuksenkin löytämisessä. Ja lähikoulutusideoitakin sitten kenties voi ideoida tässä. Eli jos saa hyvän idean, niin ottamalla yhteyttä voi saada mahdollisesti kurssin järjestymään jostain ulos luontoon. Joo, ja jos tällainen idea on, että tuostahan pitäisi olla tällainen lähikoulutuspäivä. Se voi olla vaikka tuolta meidän sisällöistä löytyä semmoinen aihepiiri, joku kansalaistiedehanke tai joku muu. Ja jos se innostaisi ja siihen saataisiin ainakin 5 opettajaa mukaan, niin ainakin näillä meidän paikkakunnilla pystytään järjestämään niitä. Ja joko suoraan yhteydenottoja ja myös tämän ulos uutta Out-kanavan, missä katsot tätä, niin täälläkin on mahdollisuus jättää viestejä, eli tuohon voi jättää kommentteihin tällaisen kommenttiviestin, niin tässä niin sekin tuo asiaa meidän suuntaamme sitten niin kuin tietoon sitten niin kuin sitä kautta. Mielellään kyllä kuultaisiin niistä, koska tämä on erittäin laaja aihe, ja toki meillä on koulutuksia Suomessa tarjolla, mutta varmaan tälläkin on paikkansa. Meillä on erityisesti tämä opetussuunnitelma, me halutaan löytää, että se opettajat löytää sinne opetussuunnitelmaan niitä yhteyksiä ja kuinka toteuttaa juttuja. Se voi olla hyvinkin pieni asia, mutta joka voisi viedä eteenpäin. Ja sitten me pystyisimme jakamaan myös näitä muiden opettajien kehittämiä ideoita eteenpäin. Eli tämmöinen jakamisen periaate on tälläkin kurssilla niin kuin kokonaisuutena niin kuin käytössä. Eli käytännössä katsoen tässä ulosluokasta kokonaisuudessa on mukana siis verkkokurssi ja näitä lähikoulutuksia. Kerro vielä, että kuinka laaja tämä kokonaisuus nyt sitten siis kaiken kaikkiaan on? No tämä on varmaan äkkinäiselle se haaste, mutta korostan, että mitään helposti voi tutustua tämmöisellä tutustumisperiaatteella. Silloin se on tietysti nolla opintopistettä ja se on se anti, mitä sitä löytää sieltä verkkosivuilta. Mutta heti kun osallistut johonkin, että jos lähdet vaikka tekemään sitä verkkokurssia ja laadit siellä semmoisen ideasuunnitelman, A4 paperin siitä, että löydät opetussuunnitelmayhteyden ja idean siitä luonto-oppimisympäristönä liittämisestä siihen opetukseen, niin siinä on sinulla jo mahdollisuus saada 2 opintopistettä ja todistus tästä tekemisestä näin kuin verkkokurssimaisesti itsenäisesti opiskelen. Mutta sitten on, jos tulet suoraan vaikka johonkin meidän lähikoulutuspäivään, esimerkiksi järjestetään tässä vaikka ulos uut auttapahtumaan ainaturalista koulutusta, taikka pyöreä pöytä tapahtumaan, niin sekin on jo sellainen kokonaisuus, että siitä on päädytty antamaan 1 opintopisteen suoritus siitä iltapäivään osallistumisesta. Ja sitten jos vielä lähdit sen toteuttamaan, niin kuin esimerkiksi meillä oli tässä keväällä oli tämmöinen erään koulun kanssa tämmöinen luonnontutkimusviikko, jossa ne ideoitsi sen viikon ja ansaitsivat siitä sen iltapäivän mittaisesta koulutuksesta jo sen 1 opintopisteen, ja sitten kun he toteutti sen, niin siitä tuli sitten 2 opintopiste, niin olemme sitten antaneet siitä tämmöisen 2 opintopisteen täydennyskoulutustodistuksen. Miten? Ehkä vähän hankalasti selitettynä, mutta toivottavasti tuli selväksi, eli 0-4 opintopistettä parhaimmillaan, ja hieno täydennyskoulutus, Lumakeskus Suomen antama todistus sitten kuitenkin tekemisestä.
on sitten mahdollisuus saada. Mutta ennen kaikkea ideoita ja ehkä näistä onnistumista jakamisia, että pääsee myös jakamaan muiden opettajien kanssa. Ja toivottavasti löytyisi sillä niin kuin teidän omilta koululta. Tämä on osoittautunut hyväksi, että jos sieltä olisi niin kuin sellaisia tuttuja opettajia, jotka lähtisivät yhdessä sitten ideoimaan ja miettimään, että miten meillä ja meidän koulussa tämmöisiä juttuja voitaisiin toteuttaa, niin voisi olla ehkä se kaikkein antoisin kaiken kaikkiaan. Hyvä. Oikein kaikkiaan kuulostaa oikein hyvältä kokonaisuudelta ja semmoiselta pohjalta, jonka kautta on hyvä lähteä viemään sitä omaa ryhmää ulos luokasta ja toteuttaa kokonaisuuksia ulkona. Kiitoksia haastattelusta, Pentti. Ei muuta kuin kaikki mukaan ulos luokasta kokonaisuuteen. Kyllä, ja tervetuloa, ja kun tavataan ulos Uut Aut-tapahtumassa, niin meitä pääsee nykäisemään ja keräämään, kysymään sitten vielä vaikka lisää siellä Nurmeksessa, ja myös sitten tämän tapahtuman jälkeen, tätä saattaa moni katsoa myös sitten Ulos Uut Aut-tapahtuman jälkeen, eli olkaapa yhteydessä ja vinkatkaa sillä tavalla tästä niin kuin kivaa tulee. Ei muuta kuin ulos oppimaan, luonnosta löytään luman lumoa. Kiitos.